Moi! Moi! Huaria puhutaan unkaa täällä. Otetaan tablettiprosesta. Joo, niin on. Hei, kuvaajalle kuvaa sinne lattiaan. Juu. Ja sitten... Määris, voit sä aloittaa musiikkia? Joo, tää on mun lemppibiisi. Oi, se oli jee, rakki! Lopeta nyt! Mä lupasin ottaa sit mukaan, jos sä et hulluile. Hyvä on! Mä aion sä näyttelijä! Tykkäät sä se syödä kinuskijätskiä? No, en oo näyttelijä kyllä. Mikä sä oot? On valjastusvideo, ei sen hienompaa. Mä oon Nupun siskon kaveri. Ja mä oon myös Nupun tosi hyvä kaveri. Oikeesti toi on kyllä ärsyttävä. Hei, miksi täällä on niin likasta? Eiks kukaan pese täällä ikinä? En tiedä. Aina kun mä tuun tänne, niin täällä on tosi puhdasta, mutta nyt täällä on likasta. Oot sä piereskellyt täällä? Ei kukaan täällä piereskellyt. Mä en tykkää yhtään. Mikä toi on? Hyi! Hyi! Sä et kuule mun videolla. Au! Moi! Tää on varmaan tosi hauskaa. Au! Sä koskit mun silmään. Iiris. Mitä? Ei täällä viittiäs näyttää. Ei toi on musiikki, toi on joku musiikkivideo määris. Ei. Mikä toi on? Se on yksi kiva tyyppi, joka sanoo morjesta, täällä on tyyppi taas. Tyyppi. Joo, mä en muista ikinä nimeä. Olen huono. Okei. Ja älkää ihmetelkö mun hulluja tyyppejä, kun ei ole varaa parempiikaan. Mitä? Mähän on siis ihan paras! Aija, ei saa satuttaa. Miika, oot sä ihan kunnossa? Moi, tykkäät sä kinuskijätskistä? Tykkään minäkin uskiaskista. Ei minua edes näe kameralla. Aijaa! Riikka on tiellä. Moi kamera, mä oon sun paras kaveri. Mutta olisiko tää video lopettaa tähän, koska tää kestää jo 3 minuuttia? Moi!